Nyt sinne temppelille päin ja täällä on taas näitä apinakavereita. Vilisee vähän enemmän ja vähemmän. Täällä tulee mopo vastaan. Jäi sinne kuninkaan kesämajalle, niin se keppi piti jättää ulos. Nyt ei oo keppiä enää. Tää roikottaa tätä reppua kädessä. Semmosia ne on. Täällä tulee apina vastaan ja tulee taas lauma. Siellä roikkuu vauva roikkuu vatsa alle ja tossa menee aika pieni äiti ja vauva. Niitä on varmaan syytä varoa vähän. Nekin varoo mua. Täällä on joku katoshässäkkä välillä. Taukopaikka ja täällä tietysti apinat pyörii. Etsii evästä. Ei vitsi kovin lähelle mennä. Puussa hyppii joku apina. Hirveä rapina käy. Tuossa istuu yksi. No asia se selittää. No joku eväs. Mitähän se syö? Jotain pähkinä. Eli tässä nyt on kuninkaan temppeli ollut. Itäisin temppeli tai jotain semmoista. Ei vaan. Täällä Kukkulan itälaidalla jotain semmoista. Nythän ollaan aika lännessä. Täällä. No Niemimaalla. Niemimaan Tyvässä Petsapurissa. Mutta ei tää kovin leveä tää maa tästäkään kohti. Että länsipuolella on sitten se Burma, eli Myanmar tai mikä lie. Täältä näkyy Petsapuri hyvin. Temppelin näköisiä paikkoja on paljon. Täältä näkyy nyt sinne kuninkaan tonne asunnolle. Tää paikka näkyy sinne mun majatalolle.
toi pitää käydä vielä hämmästelemässä toi paikka. Tää apina pääsi yllättämään, hyppäsi ihan viereen nohon puusta ja ei se ollut millään mässä eikä. Täällä kuivataan nyt niitä sen puun kukkia, mitä mä kuvasin. Siis ton. No apinat ei ilmeisesti niitä tätä haistaa ja tuoksuu aika hyvälle. Mutta olisiko tää mangopuu? Tää pitää selvittää, että mikä. Tää tuoksuu vähän niinku. En tiedä, kyllä se joku hedelmä systeemi on. Tää pitää selvittää kyllä tää arvotus. Vähän on kaktuksia. Tätähän mä voin imppailla tässä matkalla. No niin, tässä yhden Heppon kanssa yritettiin selittää sanakirjavalla, että mikä tää on, kuulemma langtong, mutta en tiedä ymmärsikö hän sanoi, että ei mitään syötävää. Että tarkoittiko, että tää kukka ei ole syötävä vai että ei sitä puusta ollenkaan ei tule syötävää mitään. Mutta jotenkin mä luulen, että se on joku hedelmäpuu. Mutta selvitys jatkuu jossain vaiheessa. Ja täällä on taas kaverit vastassa, kun yrittää kulkea. Ja täällä tulee yksi kaveri. Jaha, yksi jäi aika lähelle vahingossa. Nyt lähdetään selvittämään tota paikkaa tuolla. Nämä apinat mitä nyt mekkala ja tää yksi lähti seuraamaan mua. Saa nähdä kelpaanko mä tänne näin. Saaks mä tänne tulla? Tuosta otan tommosen kepokan. Täällä on nyt yksi hämmästelemässä keskellä tietä. No se ymmärtää väistä. Menkää puuhun siitä. Ei täällä. Eikö se ole puussa teidän paikka? Onko hyvä? Näyttää olevan. Nam nam. Jotain herneitä siellä on, niin semmonen palko. Penskana mekin tommosia jotain avattiin. Varmaan maistettiinkin, en muista. No voi jo, nyt hajos sandaali. Hyvät sandaalit ollut ja nyt ne hajos. Tämmönen mesta.